Hirvee. Hampaaton läski on täällä syömässä Dr. Oetkerin myppissaslise. Ja makuna siinä on mossilla ja pesto. Tuossa minä sen ihan itse tuolla mikrossa lämmitin. No, tässähän sitten ilmeisesti lihaa ole, että odotukset ei ole suuret, mutta annetaanpa vähän blowjobia ensin, ettei ien pala. Hyvin on sitkeä tämä pohja tässä. Tuo pesto ei ole kyllä minun makuun. Maistuu ihan joltain rehulta. No kyllä tämä lihaa kaipaisi. Ja jotain makua. Mä voisin siihen laittaa tätä jallupena settaren juustohippiä. Se voisi ehkä vähän parantaa tätä. Kyllähän settari ja jallupeno aina antaa makua. Sopii oikeastaan tosi hyvinkin pissan päälle. Ei tuo pestokaan tule enää niin hirveästi maistu. On mukavasti jyystyäkö mossillaan ja settaria. Muuten kyllä aika köykäinen esitys tämä pissa. Sitä ei ainakaan tarvitse toista kertaa ostaa. Nämä jotain uutuustuotteita on. Vekepissä ole, kun tuossa on tuota jyystöä. Eikö taas semmoiselle jollekin lakto-ovulaatio vekeille vai mitä ne oli.
ja saa purulihakset treeniä. Ja ehkä vähän ohuempi olla tää pohja. Joo, tämä ei kyllä mene minulle jatkoon. Arvosanakin tälle en mä voi antaa kuin 1/5. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hervellistä, niin otetaan pieni ömenä, päärynä, limemehu. Oi. Tekipäs se höpöä. Noin, kosketelkaa toisianne. Se on morjes.